Jes, kiitoksia oikein paljon ja näemmä esityskin näkyy siinä ruudulla. Mä olen tosiaan Mikko Meriläinen Tampereen yliopistolta, tutkijatohtori tuolta Game Research Labista ja pelikulttuurin tutkimuksen huippuyksiköstä. Ja varmaan olette jossain kohtaa törmänneet, tämä kuulostaa vähän keulimiselta, mutta siis paljon toki on ollut tässä pelikasvattajien verkostotoiminnassa mukana ja varmasti monien teidän kanssa jutellut ihan kasvotustenkin ja tavannut milloin missäkin yhteydessä. Tänään jokunen sana pelitutkimuksesta, eli tämmöinen puolituntinen siitä, että mitä pelitutkimuksen kentällä tällä hetkellä tapahtuu, erityisesti pelikasvattajien näkökulmasta. Tämä ei missään nimessä ole tyhjentävä esitys, mutta toivottavasti saatte aavistuksen siitä, että minkälaisia asioita tällä hetkellä tutkitaan ja ylipäänsä ehkä siitä, että mitä pelitutkimus voi tarjota pelikasvattajille. Itsehän mä toki olen toiminut tällaisessa kaksoisroolissa, eli aikoinaan tuolta EHYT ry:stä kenttätyön puolelta siirryin sitten tutkimuspuolelle ja sitten väitöskirjan rustasin nimenomaan pelikasvatukseen liittyen. Eli tällaisessa, niin kuin, tällaisen kahden maailman rajalla tässä on tullut pyörittyä joskin nykyään jo hyvin visusti tuolla tutkimuksen puolella. Joitain semmoisia keskeisiä pointteja. Suomessahan meillä on pelitutkimuksen seura osoitteessa pelitutkimus.fi. Käykää ihmeessä vilkaisemassa, siellä on paljon kattavammin kaikenlaista suomalaisista pelitutkimuksista, Suomessa tehtävästä pelitutkimuksesta. Ylipäänsä, minkä takia pelitutkimuksen kannattaa kiinnostaa pelikasvattajia. Tämä ei varmastikaan ole mitenkään aivan uutta tietoa, mutta siis ylipäänsä se, että meillähän on hirveän paljon tietoa ja tämmöistä kättä pidempää pelikasvatuksesta saatavilla ja pelaamisesta ylipäänsä. Varmasti monelle pelikasvattajalle on tuttu semmoinen tilanne, jossa pitää selittää ja perustella, milloin millekin taholle, oli sitten vanhemmille, työnantajille, kollegoille, näitä pelaamisen kysymyksiä. Ja siihen tietenkin tutkimustieto on aina sellainen hyvä, mihin nojata. Eli sitä tietoa on olemassa, mutta tietenkin akateeminen maailma valitettavasti varsin usein on sellainen aika siilo, ja sieltä ei aina ole helppo kaivaa esille sitä relevanttia tietoa. Usein se on maksumuurien takana. Maksumuurien läpi pääsee monesti ainoastaan yliopistotunnuksilla esimerkiksi, joten siltä osin tämä on tämmöinen tutkimuksen valitettava piirre ja sen takia tänään koitan sitä myöskin pikkusen tuoda esille tätä tutkimuspuolta ja sellaisia tutkimuksia, jotka on sitten helpommin saatavilla. Ylipäänsä tietenkin pelikasvattajalle sellainen oman pelisivistyksen laajentaminen ja syventäminen, eli se, että ymmärretään monipuolisesti tätä pelaamisen kenttää. Teen tämmöisen niin kuin rohkean oletuksen, että aika moni pelikasvattaja itse on peliharrastaja esimerkiksi, mutta mä oon henkilökohtaisesti sellainen esimerkki siitä, että kun aikoinaan marssin hyvin pitkän peliharrastuskokemuksen myötä ja sen jälkeen tuonne töihin pelien pariin työskentelemään EHYTissä pelitaitohankkeessa silloin pelihaittojen parissa, niin hyvin nopeasti sain itse huomata, että oikeastaan se oma osaaminen peleistä oli lopulta aika rajallinen. Siellä oli paljon sellaisia ulottuvuuksia nimenomaan esimerkiksi pelihaittoihin liittyen, mistä mä en ollut laisinkaan tietoinen, ja siinä joutui sitten ottamaan vähän niin kuin hatun kouraan ja vähän niin kuin nörtymään ja ymmärtämään, että se on paljon sellaisia asioita, mistä ei tiedä. Pelikulttuuri tietenkin on valtavan laaja ja meillä on kaikilla sellaisia aukkoja ihan väistämättä meidän tiedoissa, olisi sitten liittyen pelien tekemiseen, pelioppimiseen, tiettyihin pelaamisen lajeihin tai erilaisiin pelaamisen esiintymisiin erilaisissa ammateissa, joten niin kuin, tämä ei ole missään nimessä kenellekään mikään semmoinen niin kuin syyllistävä piikki, vaan se on ihan väistämätöntä. Kukaan ei voi tietää pelikulttuurista kaikkea. Ja esimerkiksi tutkijat usein keskittyy hyvin niin kuin tiettyihin puoliin tutkimuksessaan, joten semmoinen kokonaiskuva voi olla aika hankala muodostaa. Sitten tietenkin tutkimus on hirveän hyödyllistä, kun tehdään vaikkapa hankehakemuksia. Kun pitää saada käytännössä sitä rahaa jostain, niin sitten se tietenkin, että voidaan vedota siihen tutkimukseen, voidaan osoittaa, että tämä on todettu tärkeäksi aiheeksi tarkastella, hyödyntäkää ihmeessä siinä ja konsultoikaa myöskin tutkijoita ja vaikkapa pelitutkimuksen seuraa
ja yliopistojen tutkimusryhmiä siitä, että löytyykö jostain tietystä aiheesta tutkimusta. Usein tutkijat on varsin tyytyväisiä auttamaan, joskin olkaa maltillisia sen puolesta, että minkä verran pyydätte ilmaista työtä. Ja siihen oikeastaan liittyy tämä myöskin tämmöinen niin kuin molempia tahoja, tässä tarkoitan nyt siis kenttätyötä tekeviä tahoja ja tutkijoita, tällaiset erilaiset yhteistyömahdollisuudet, eli esimerkiksi hankkeisiin voidaan kirjoittaa tutkimusta sisään, mikäli rahoittaja sen sallii, ja tietenkin erilaiset luennot tutkijoilta ja koulutukset on ihan semmoista peruskauraa, mitä monenlaisissa työyhteyksissä tehdäänkin. Hyvänä esimerkkinä esimerkiksi taannoin päättynyt Helsingin kaupungin nuorisotoimen Non-Toxic-hanke, niin siinä oli erikseen budjetoitu rahaa tutkimukseen, ja sitä allekirjoittanut ja Maria Ruotsalainen Jyväskylän yliopistosta sitten tehtiin 3 tutkimusartikkelin verran, eli siinä perehdyttiin sitten nuorten pelaajien tämmöiseen toksiseen negatiiviseen nettikäytökseen ja tai pelikäytökseen ja siitä, minkälaisia syitä sille oli, ja se yhteistyö koettiin varsin onnistuneeksi puolin ja toisin. Miten pelikasvatukset näkyy pelitutkimuksessa? Heikosti. Meillä on paljon tutkimusta pelioppimisesta, siitä miten pelejä voidaan käyttää erilaisen opetuksen välineinä, mutta siitä, että miten vaikkapa vanhemmat käsittelee pelaamista, niin on merkittävästi vähemmän tietoa. Sitä on kyllä, mutta sitä on usein vähän silleen sirpaleina tuolla maailmalla. Sitä on vähän tuolla ongelma pelitutkimuksen puolella tai jonkin verran siellä pelioppimisen puolella. Sitä on tämmöisen pelilukutaitotutkimuksen parissa ja näin, mutta meillä ei ole semmoista varsinaista pelikasvatuksen tutkimussuuntaa. Jos täällä on ihmisiä, jotka pohtii esimerkiksi opinnäytetöitä, graduja, AMK-lopputöitä, kandeja ja tällaisia, niin ihmeessä sinne kentälle mahtuu kyllä paljon uutta juttua. Ja itse asiassa pelikasvatusta Suomessa, niin valtaosa siitä tutkimuksesta, mitä on tehty, on AMK-lopputöitä tai graduja. Et siellä selkeästi on sitä innostusta ja kiinnostusta, mutta sitten monesti ne on myös tällaisia ammattiin tähtääviä tutkintoja, mikä tarkoittaa sit sitä, että pelikasvatuksesta lopputyönsä tekevät ihmiset ei yleensä päädy sitten sinne tutkimuspuolelle, vaan sitten menee tekemään esimerkiksi nuorisotyötä pelien parissa. Nämä asiat, mitä olen poiminut tänne, olen nostanut tänne 5 tutkimusta, jotka käydään jotenkin tiivistettynä läpi. Ne on täysin mielivaltaisesti meikäläisen toimesta valittuja. Ne on sellaisia, mitkä mun mielestä on hyödyllisiä ja kiinnostavia pelikasvattajille. Ne on kaikki tutkimuksia, jotka on tehty Suomessa. Ne on kaikki sellaisia, mihin on avoin pääsy, eli niihin on linkit tässä esityksessä ja mieluusti jaan ne sitten joko nämä esityslaidit tai sitten tuonne chattiin suoraan noin linkit noihin tutkimuksiin. Mutta nämä on tosiaan sellaisia avoimen saatavuuden tutkimuksia, joihin kaikki pääsee riippumatta siitä, onko yliopistotunnuksia. No, ensimmäinen artikkeli 5. Nuorisotutkimuslehden erikoisnumerossa julkaistu Mikä on sopivaa, mikä ei, nuorten näkemyksiä peliraivosta Juho Kahilan työryhmän. Ja kyseessä oli siis tällainen haastattelututkimus Suomessa, jossa tutkittiin 6. ja 9. luokkalaisia vastaajia, ja siinä selvitettiin tällaista rageemista, varmastikin tuttu ilmiö, ehkä omakohtaisestikin monelle, ja sitä, että miten lapset ja nuoret itse hahmottaa sitä, mikä on soveliasta, missä kohtaa mennään överiksi. Minkälaisia löydöksiä tutkijat tässä teki, oli ensinnäkin se, että tämmöinen, että tunteet kuohuu, niin oli nuorten mielestä varsin normaali osa digitaalista pelaamista. Eli helposti tietenkin tämä kytkeytyy, tämmöinen niin kuin raivoaminen netissä, niin niihin perinteisiin vanhoihin huoliin siitä, että tekeekö pelit esimerkiksi aggressiivisia nuorista pelaajista tai vaikka aikuistikin pelaajista, niin siihen tavallaan keskusteluun tämä osallistuu nimenomaan sitä kautta, että tämmöinen tunteet ja myös kuohuvat tunteet etenkin kilpailulliseen pelaamiseen liittyy varsin kiinteästi. Samaan aikaan nuorilla oli myös selkeitä näkemyksiä siitä, että ihan kaikki ei ole ok, tai suorastaan iso osa näistä ei ole ok. Eli semmoinen raivoaminen, mikä häiritsee muita, mikä kohdistuu muihin, siitä ei varsinaisesti pidetty, se oli sopimattomaksi käytökseksi leimattua. Ja tietenkin tämmöinen kiinnostava pointti myös siitä, että tämmöinen niin kuin raivoamisen fyysinen kipu, eli siinähän puhuttiin siitä, että koska
monet pelaa kuulokkeet korvilla, niin se, että joku yhtäkkiä alkaa esimerkiksi huutaa hirveän kovaa mikkiin, niin aiheutti sitten semmoista ihan fyysistä kipua ja epämukavuutta. Sitten oltiin ymmärtäväisiä sen suhteen, että tällaiset hetkelliset raivon purkaukset ja puhinat intensiivisessä tilanteessa oli ok, mutta sitten se, että tiltattiin, jäätiin jumiin siihen, jäätiin murjottamaan, kiukuttelemaan, äyskimään sen jälkeen, niin se taas ei ollut enää soveliasta. Eli tiettyyn pisteeseen asti tämmöinen hyväksyvyys, mutta sitten jos joku niin kuin oli aivan muuttu jotenkin sietämättömäksi pelaajaksi sen suuttumuksensa myötä, niin sitä katsottiin sitten vähän karsaasti ja sitten laitettiin usein tämä pelaaja tai ylipäänsä kommunikaatiot hiljaiseksi. Ja sitten se, että mikä merkitys sillä sosiaalisella kontekstilla on, missä pelataan, se oli hirvittävän tärkeä osa tätä. Tiedettiin esimerkiksi, kun pelattiin tuttujen kavereiden kanssa, niin tiedettiin esimerkiksi, että jotkut pelaajat suuttuu herkemmin tilanteissa, jotkut menee helpommin kierroksille ja sitten heidän suhteensa oltiin usein sitten ymmärtäväisempiä. Et enemmän sitten se saattoi tulla sellaisena shokkina, mikäli joku sellainen pelaaja, joka tiedettiin yleensä rauhalliseksi, menetti hermonsa, niin silloin se myös, no niin kuin monenlaisissa arjen tilanteissa, meillä on usein ihmisiä jotka jotkut suhtautuu monenlaisiin asioihin dramaattisemmin, jotkut lehmänhermoisemmin, ja sitten jos nämä lehmänhermoiset hermostuu jostain, niin sitten usein me kiinnitetään siihen enemmän huomiota. Ja sitten kun pelattiin kotona tai vaikkapa mobiilipelejä julkisella paikalla, niin silloin kontrolloitiin tarkemmin sitä käytöstä. Kotona esimerkiksi oltiin paljon tarkempia sen suhteen, että ruvetaanko kauheasti huutamaan ja meuhkaamaan, koska sitten tiedettiin, että se monesti johtaa siihen, että vanhempi puuttuu siihen pelaamiseen ja sitten siitä saattaa kotona seurata erilaisia sanktioita. Pelikasvattajalle tästä tutkimuksesta keskeiset poiminnat on se, että nuoret osaa tarkastella sanoittaa käytöstään. Tämä on hirvittävän tärkeä osio tässä, eli jälleen sitä, että helposti nuoret nähdään sellaisina, että he on semmoisia pelizombeja, jotka on täysin niin kuin ulalla siitä omasta pelaamisesta. Näinhän ei tietenkään ole, jos nuorilta kysytään, niin he osaa kyllä puhua siitä erilaisista pelikulttuurin ilmiöistä, ja se on niin kuin semmoinen tärkeä takeaway tästä artikkelista. Sitten tietenkin myös se, että ihminen raivostuu pelatessaan, niin ei tarkoita välttämättä sitä, että automaattisesti ruvetaan huutamaan muille tai rähjäämään muille. Ihmisillä on usein erilaisia strategioita säädellä tätä. Joku huutaa tyynyyn, joku laittaa mikin mutelle ja sitten kiehuu täällä itsekseen, joku hakkaa nyrkillä pöytää. Mutta että se raivostunut emootio ja se, niin kuin se suuttumus ei tarkoita sitä, että sillä automaattisesti vaan tuutataan sinne maailmalle. Ja sitten tietenkin sellainen, että aikuinen, joka ymmärtää tätä mekanismia, minkä takia nuoret ja lapset suuttuu peleissä, niin voi tietenkin auttaa ehkäisemään sitä, puhua lasten ja nuorten kanssa siitä, että minkälaisissa tilanteissa ne hermot helposti menee, minkälaisilla tavoilla sitä pystyy sitten ehkä hillitsemään, jos tunnistaa itsessään, että okei, että nyt alkaa keittää. Lämmin suositus tälle tietenkin kaikille näille artikkeleille ylipäänsä, mutta tosiaan poikkeuksellinen myös siitä, että tehtiin nuorten pelaajien kanssa haastatteluita. Siitä saadaan tosi tosi rikasta, kiinnostavaa tietoa. No sitten hyvin toisenlainen aihe, Life Thinning and Gaming Disorder Longitudinal Quality Registered Report. Niille, joille tämä niin kuin tutkimustermistö ei ole tuttua, niin siis longitudinalla tarkoitaan sitä, että se on semmoinen pitkittäistutkimus, seurantatutkimus, eli ei oteta vaan yhtä semmoista niin kuin pätkää, niin kuin valokuvaa yhdestä hetkestä, vaan tehdään pidempää seurantaa. Qualitatively se on laadullista tutkimusta, eli sen sijaan, että tehdään tilastollista aineistoa, niin kerätään tyypillisesti esimerkiksi haastatteluilla tai avokyselyillä aineistoja. Registered report, eli se, että tutkimus on alun ennakkoon ennen kuin se on toteutettu, niin siitä on tehty tällainen tutkimusrekisteröinti, missä tutkijat siis sanovat ennakkoon, että tällaisia asioita ja me tutkia tällaisia asioita oletamme löytävämme. Se on tämmöinen tutkimuksen luotettavuusmekanismi. Julkaistu Peer Community Journalissa ja Veli-Matti Karhulahti, Mia Siltila, Jukka Vahlo ja Raine Koskimaa tämän takana. Tässä
haastateltiin, tutkittiin kahta erilaista pelaajaryhmää. Toiset oli ongelmalliseen pelaamiseen apua hakeneita, toiset taas tämmöisiä kilpapelaajia, kilpailullisesti pelaavia, joilla pelaamiseen ei liittynyt ongelmia. Tutkijat selvitti sitä, että millä tavalla näissä kahdessa ryhmässä nämä pelaamisen kokemukset ja merkitykset muuttui yhden vuoden aikana, eli heidät haastateltiin noin vuoden välein toisistaan ja katsottiin, että miten kokemukset muuttuivat. Ne ihmiset, jotka olivat hakeneet apua pelaamiseen, he oli joko tavallaan toipumisprosessi oli kesken, osa koki, että he on jo täysin oppineet kontrolloimaan sitä pelaamista, eli tavallaan tässä vuodessa, jota koettiin, että tämä ongelma on väistynyt, paljon tasapainoteltiin sen kanssa, että kuinka se pelaaminen saataisiin istumaan arkeen, mistä se löytyisi semmoinen ilo jälleen siihen pelaamiseen, että se ei lipsuisi sinne ongelmallisuuden puolelle. Osa koki tässä onnistuneensa, mutta osalle tässä oli myös edelleen semmoinen niin kuin tuskailu tämän suhteen. Sellaiset ihmiset, joilla oli ongelmia pelaamisen suhteen, he kaipasivat jotakin uusia rutiineja täyttämään sitä aikaa ja tilaa elämässä. Ja se johti myös siihen, että piti pohtia elämää uusiksi, jos oli määrittänyt hyvin paljon itseään sitä kautta, että on pelaaja, että pelaaminen on tosi iso keskeinen osa elämää, sosiaalista elämää myöskin, niin sitten ei ollutkaan ihan helppoa jättää sitä merkittävästi pienempään rooliin tai lopettaa sitä hetkeksi kokonaan. Sitten taas näille ihmisille, jotka pelasivat ongelmattomasti, niin heille tämä pelaaminen vaikutti antavan tämmöistä henkilökohtaista resilienssiä, eli sitä, että pystyttiin enemmän kestämään kaikenlaista elämän pientä vastoinkäymistä ja suurempaakin, että se pelaaminen oli enemmän semmoinen niin kuin tuttu rutiini, siellä oli sosiaalisia verkostoja, se asettui jotenkin harmonisesti muiden elämän osa-alueiden kanssa semmoiseen samaan linjaan. Se pelaaja-identiteetti, mikä ihmisillä on, se elää ihan jatkuvasti. Ihminen, joka pelaa, niin se muuttuu hyvinkin paljon se kokemus siitä pelaamisesta ja omasta itsestä pelaajana. Pelit vaihtuu yhtäkkiä, et olekaan enää niin kuin CS-pelaaja, vaan huomaat olevas PUBG-pelaaja tai Animal Crossing-pelaaja, ja se tietenkin vaikuttaa siihen, miten sä koet itsesi pelaajana. Ja sitten myöskin se, että kenen kanssa rupeaa pelaamaan, niin sitten myös se peliseura esimerkiksi vaikuttaa siihen. Eli nämä ei ole mitenkään kauhean stabiileja nämä identiteetit, tämä ei ole mitenkään itsessään negatiivinen asia, mutta vaan se, että se on jatkuvassa liikkeessä. Monesti nämä ongelmallisen pelaamisen juuret vaikuttaa olevan siellä nuoruudessa, ja sitten vasta oikeastaan, kun niitä tarkastellaan tälleen niin kuin vaikkapa aikuisiellä tai nuorena aikuisena, niin sitten hahmotetaan niitä, minkälaisia kokonaisuuksia sieltä löytyy. Eli vaikka monesti se esimerkiksi nuorena se pelaaminen on ensisijaisesti niin kuin myönteinen kokemus, niin sitten esimerkiksi taaksepäin katsoessa saatetaan tajuta, että silloin ollaan ruvettu pelaamaan vaikkapa helpottaakseen koulukiusaamisesta aiheutuvaa pahaa oloa. Ja sitten niin kuin ehkä jälkikäteen vasta hahmotetaan ja kirjoitetaan vähän uudelleen sitä elämän narratiivia sieltä. Ja tähän me tehdään monen muukin asian kanssa aikuisena. Meillä on paljon enemmän perspektiiviä meidän omaan menneisyyteen. Ja sitten tosiaan tämmöinen kiinnostava tähän ongelmallisuuteen liittyen on se, että pelaaminen voi olla hirveän tosiaan tiukka osa identiteettiä, jolloin sitten se, että pelaamisen jättää taakseen vaikkapa hetkellisestikin tai vähentää sitä huomattavasti, niin se voi olla tosi kivulias kokemus. Se on ihan normaalia, se on ymmärrettävää, että se on kivuliasta. Kyse ei ole vaan tämmöisestä niin kuin vierotusoireesta, niin kuin monesti riippuvuustutkimuksessa tätä asiaa kuvataan, vaan se on ylipäänsä sitä, että sun täytyy ajatella itsesi kokonaan tai ainakin joiltain osin uudestaan, ja se on jotenkin hyvin normaali osa ihmisen elämää, se, että se ei ole helppoa, se voi tehdä hyvinkin kipeää. Ja tämä tietenkin koskee jälleen monenlaisia muitakin asioita kuin pelaamista. Jos me ollaan vaikkapa muutetaan täysin meidän identiteettiä vaikka ammatin suhteen tai parisuhteen tai jonkun tällaisen, niin se itsensä uudelleen kirjoittaminen ei ole mitenkään helppoa. Pelikasvattajille keskeisiä poimintoja tästä on se, että on, kun me puhutaan ongelmallisesta pelaamisesta, niin se on hyvin monipuolista, hyvin monenlaista. Joillekin se on tämmöinen ohimenevä juttu, joillekin se on semmoista jatkuvaa, ja myös se toipumisprosessi voi olla hyvin erilainen kahdella eri ihmisellä. Kun me ruvetaan miettimään nuorten aikuisten tällaisia ongelmakokonaisuuksia, niin se, että me katsotaan myös sinne nuoruuteen, se vaikuttaisi olevan keskeinen osa tätä, että ei tavallaan keskityttäisi vaan siihen aivan
nykyhetkeen ja hieman siitä taaksepäin, vaan se voi olla, että tarvitsee mennä sinne pidemmällekin taakse. Ja sitten tosiaan tämä, mistä tässä tutkimuksessa puhuttiin, oli myös tämmöinen life thinning, jotenkin semmoinen elämän oheneminen ja kapeneminen. Eli tähän ongelmallisuuteen monesti löytyi tai yhdistyi sellainen, että oli vaikea sitten löytää muista asioista kuin pelaamisesta sellaista niin kuin merkityksellistä sisältöä. Ja sitten kun se pelaaminen rupesi ongelmallisessa tilanteessa myöskin tuntumaan merkityksettömältä tai ahdistavalta, niin sitten yhtäkkiä oltiinkin vähän semmoisessa umpikujassa. Joten se, että olisi tällaista monipuolista elämän sisältöä, joista löytää niitä hyviä kokemuksia, niin on hirveän tärkeää tämmöisen resilienssin kannalta. No sitten pelitutkimuksen vuosikirjassa Matilda Ståhl ja Fredrik Ruskin tällainen katsausartikkeli, suomenruotsalainen e-urheilu, mitä se on, miten alueellinen globaali muovaa paikallista urheilukulttuuria, löytyy myöskin ruotsiksi samasta julkaisusta. Ja tämä oli tosiaan tämmöinen katsaus, jossa tarkasteltiin vuonna 2023 järjestettyä verkkotapahtumaa, johon kuului tällaiset niin sanotut verkkolanit, joka oli siis lanien kaltainen tapahtuma, mutta vain verkossa tapahtuen keskusteluohjelmaa, turnauksia. Ja tutkijat tässä pohtivat, että miten ruotsinkielisessä kielivähemmistössä tämä e-urheilu, miltä se näyttää, miltä se voisi näyttää. Tämä tapahtuma järjestettiin ainoastaan ruotsin kielellä ja se koettiin sitten, että se oli sekä tämmöinen osallistava toimi että torjuva ja ulossulkeva. Toisaalta ihmiset, jotka ei osanneet ruotsia, käytännössä suljettiin ulos tapahtumasta, myös esimerkiksi maahanmuuttajataustaiset, jotka eivät puhu ruotsia. Ja sitten toisaalta nähtiin myöskin se, että suomenruotsalaiset pelaajat, jotka puhuu heikommin suomea, niin heillä välttämättä ei ole semmoista omaa paikkaa tai omia tapahtumia, ja tämän nähtiin myös sitten vastaavan siihen toisaalta. Eli tämä oli hyvin tämmöinen tasapainottelukysymys puolensa ja puolensa. Tämä toi yhteen tämä verkkotapahtuma tällaisia alueellisia kulttuureja. Siellä esiintyi erilaisia tekstissä, erilaisia suomenruotsalaisia murteita, erilaista paikallista sisäpiirihuumoria, myös tämmöistä ankkalampi suomenruotsalaishuumoria. Ja sitä pohdittiin, että pitäisikö tällaisen tapahtuman olla alueellinen, pitäisikö sen keskittyä jollekin tietyille seuduille, vai pitäisikö sen olla tämmöinen yleissuomenruotsalainen ja palvella ikään kuin koko suomenruotsalaista pelaavaa väestön osaa. Mietittiin myös sitä, että tämmöinen verkossa järjestettävä tapahtuma voi olla yhdenvertaisempi kuin fyysinen, ihan sen takia, että se on saavutettavampi fyysiseen pelitapahtumaan. Vaaditaan usein myös semmoinen niin kuin tehokkaampi kone esimerkiksi, joka pitäisi rajata paikalle. Ja ihmisillä on tietenkin hyvin erilaisia mahdollisuuksia päästä ihan vaan paikan päälle esimerkiksi. Junaliput, autokyydit ja kaikki maksaa muun muassa. Ja tässä tuli myöskin esille semmoinen, että tämä pelitapahtumien järjestäjät on hyvin tämmöisiä keskeisiä sillanrakentajia pelikulttuurin ja erilaisten muiden toimijoiden, esimerkiksi järjestötoimijoiden, urheiluseurojen ja muiden välillä, joilla välttämättä ei ole semmoista suurta tuntemusta pelikulttuurista, mutta jotka toisaalta olisi kiinnostuneita osallistumaan jollain tapaa ja tukemaan esimerkiksi nuorisokulttuuria. Pelikasvattajapoiminnat. Meillä on tarvetta erilaisille kielivähemmistöille suunnatuille tapahtumille. Tässä oli kyseessä ruotsinkieliset pelaajat, mutta esimerkiksi arabian, somalian, venäjän kieliset tapahtumat olisi varsin tervetulleita. Ja siihen toisaalta tosiaan liittyy tätä problematiikkaa siitä, että ollaanko mukaan ottavia, ketä se silloin toisaalta sulkee pois. Sitten erilaiset yhdenvertaisuuskysymykset e-urheilu- ja pelitapahtumissa ylipäänsä. Kenen on mahdollista osallistua, millä reunaehdoilla, kuka pääsee helposti tulemaan mukaan, kenelle se on vaikeampaa. Ja sitten tietenkin tämmöinen tärkeä muistutus siitä, että tästä suomalaisten pelaajien moninaisuudesta. Kaikki Suomessa pelaavat nuoret ei osaa välttämättä suomea kovin hyvin esimerkiksi, tai suomi ei ole ensimmäinen kieli. Ja tämä on edelleen semmoinen, mikä meillä mun kokemuksen mukaan pelikasvatuskentällä ja myös pelitutkimuskentällä on jäänyt turhan vähälle huomiolle, ihan vaikkapa materiaalien tasolla. Ruotsiksi, englanniksi saattaa löytyä matskua, mutta vaikkapa just arabian tai somalin tai venäjän kielistä materiaalia on huomattavasti vähemmän. Sitten osa lasten ja nuorten liikuntakäyttäytyminen Suomessa tätä liitututkimusta, peruskouluikäisten digitaalinen pelaaminen ja liikunta, Raine Koskimaa, Kuoknen, Miikka Sokka, Sami Kokko, Pauliina Husu, Veli-Matti Karhulahti ja Pasi Koski tarkasteli ylipäänsä tässä niin kuin suuressa liitututkimuksessa osana sitä, miten peruskouluikäisille digitaalinen pelaaminen ja liikunta kytkeytyy yhteen
Tämä on iso valtakunnallinen tutkimus, jota on järjestetty säännöllisesti jo pitkään. Ja tarkasteltiin 11-15-vuotiaita ja heillä pelaamisen ja liikuntaaktiivisuuden yhteyksiä. Tämä on semmoinen hyvä yleistietoartikkeli, tämmöistä hyvää selkeää numerotietoa peruskouluikäisestä pelaamisesta. Muutamia löydöksiä, niitä on paljon, kannattaa tsekkaa se koko artikkeli. Niin se, että tietokoneella pelaavat vastaajat käytti pelaamiseen keskimäärin vähän yli 11 tuntia viikossa, mutta tässä on semmoinen hyvin, hyvin tärkeä vinouma, että näistä pojat pelasivat noin 16 tuntia ja tytöt alle 4,5 tuntia keskimäärin viikossa, mikä on hyvä esimerkki siitä, että keskiarvot ei useinkaan kerro meille koko totuutta, vaan tässä selkeästi näkyy tämmöinen sukupuolittuneisuus. Nuoria myös huolestutti pelaaminen, 41% koki, että oli joskus kokenut, että pelaaminen saattaisi olla jonkinlainen ongelma heille, 9% vastaajista koki näin usein tai lähes aina. Tässä oli paljon sukupuolieroja. Pojat pelasivat paljon useammin päivittäin, ja tytöissä taas korostui vastaajat, jotka ei pelannut lainkaan tai pelasivat vain hyvin vähän. Pojat pelasivat enemmän tietokonepelejä ja tytöt mobiilipelejä, eli sellainen kansantieto, tai meillä on sellainen usein sellainen vakiintunut tieto tästä, että nimenomaan näin asia olisi, ja se vaikuttaisi pitävän paikkansa. Ylipäänsä tämä liikunnan ja pelaamisen suhde oli varsin monimutkainen. Sellaiset pelaajat, jotka liikkuivat vähemmän, pelas keskimääräistä enemmän, mutta toisaalta myös monet sellaiset, jotka pelas paljon, liikkui paljon. Ja paljon liikkuvat pelas etenkin urheilupelejä, siinä mahdollisesti taustalla on nimenomaan urheiluharrastuksen ja urheilupelaamisen kytkeytyminen toisiinsa. Mutta kiinnostavasti sitten e-urheilu ei korostunut näin paljon. Tutkijat oletti, että todennäköisesti pelaamiseen otetaan aikaa myös muusta ruutuajasta, eli sen sijaan, että se olisi aina pois jostain liikunnasta tai muusta harrastuksesta, niin vaikuttaa todennäköisemmältä, että siihen otetaan aikaa vaikkapa videoiden tai TVn katselusta tai sosiaalisen median selailusta. Pelikasvattajan poiminnat liikunnan ja pelaamisen välillä ei ole mitään tämmöistä suoraa helppoa suhdetta, se on mutkikasta. Vaikka tosi usein puhutaan, että varsinkin kilpapelaamisen ja e-urheiluharrastuksen kohdalla muistetaan aina nostaa sitä, että kyllä kilpapelaajilla on tärkeää pitää yllä hyvää fyysistä kuntoa, niin tässä päinvastoin vaikutti siltä, että kilpailullisesti pelaavilla tämä liikuntaharrastus oli vähäisempää. Se on, voi olla hyvä tämmöinen jatkossa mieleen painettava. Näitä sukupuolieroja on edelleen tarkasteltava, ne on edelleen ihan aito ilmiö, ja sitten tosiaan se muistutus siitä, että nuorilla on myös huolta siitä omasta pelaamisestaan, eli he ei suhtaudu siihen mitenkään kritiikittömästi, eikä tietenkään myöskään aikuisten ja pelikasvattajien tule näin tehdä. Ja sitten yksi omakin paperi tänne piti laittaa mukaan, The Light, the Dark and Everything Else, Making Sense of Young People's Digital Gaming, joka me kirjoitettiin yhdessä Maria Ruotsalaisen kanssa ja julkaistiin tuolla Frontiers in Psychologyssa. Tämä oli tämmöinen avovastauskysely 15-25-vuotiaille pelaajille Suomessa, ja haluttiin vastata kysymykseen, että mitä muuta tämä pelaaminen on kuin hyötyä ja haittaa. Pelikasvattajina usein törmätään tähän kysymykseen. Meidän keskeisiä löydöksiä oli se, että nuorten pelaamiseen ja heidän suhteensa pelikulttuuriin vaikuttaa tosi monet tekijät, miten intensiivisesti pelataan, mikä henkilökohtaisesti kiinnostaa, minkälaisia motiiveja on, miten ympäröivä yhteiskunta, esimerkiksi vanhemmat, suhtautuu pelaamiseen, minkälaisia sosiaalisia suhteita pelaamiseen kytkeytyy, minkä verran on rahaa ja energiaa pelata ja niin edelleen ja niin edelleen. Hirveän määrä erilaisia muuttujia, ja jotta ei olisi liian yksinkertaisesti, nämä muuttujat myöskin vaihtelee hyvin aktiivisesti ajassa. Eli tuossa aikaisemmin mainitsinkin jo siellä toisen tutkimuksen kohdalla sen pelaaja-identiteetin elämisen. Sitten tärkeä poiminta myös se, että pelikulttuuriin voi osallistua monin eri tavoin, myöskin sillä tavalla, että pelaa itse hyvin vähän. Joillekin pelikulttuurin osallistuminen on vaikkapa cosplayta, tai pelivideoiden katselua, ja se on myöskin sellainen arvokas osa ja aktiivinen tapa osallistua. Me tuotiin esiin erilaisia vaihtoehtoja tällaiselle hyödyt, haitat jaolle, mitä muuta voisi vaikkapa tarkastella, pelaaminen tämmöisenä viihde, työ vastaparina, tuottaminen versus kuluttaminen, yksityinen versus julkinen, arkinen versus erityinen, on paljon muutakin, mistä me voidaan puhua kuin hyödyistä ja haitoista, vaikka niitä meiltä usein peräänkuulutetaan. Pelikasvattajille poiminnat, niin tämä on semmoinen laadullinen yleiskatsaus, eli nuorten omiin kokemuksiin perustuva katsaus siihen, että millä tavalla tätä pelaamista voi ymmärtää jäsenellä, mitä kaikkea siihen kuuluu. Haluttiin tehdä tästä semmoinen vähän niin kuin, en sano kompakti, koska se on pitkä rönsyilevä artikkeli, mutta se on semmoinen laaja tietopaketti
mitä kaikkea tässä niin kuin meidän käsityksen mukaan on ja mitä nuoret itse siitä on kertonut. Tässä on paljon argumentteja sen suhteen, minkä takia pelaaminen voi olla tai ei ole nuorelle tärkeää. Siinä tuodaan esille myös tätä riski- ja ongelmapuolta ja jälleen nuorten omien kokemusten kautta. Ja nimenomaan tässä ehkä se suuri vahvuus on se, että tässä on kysytty ihan oikealta nuorilta ihmisiltä sitä, että millä tavalla pelaaminen heidän elämässään eri tavoin näyttäytyy. 9:40. Tässä kohtaa kiitän teitä. Meikäläiseen voi olla yhteydessä tuon iki.fi sähköpostiosoitteen kanssa. Mikkomerlainen.com löytyy lisää informaatiota. Ja nykyään tuolla Blue Skyn puolella X:n roskispallon on jättänyt taakseni, mutta Blue Skysta löytyy kyllä. Ja pelikasvattajien verkosto on Facebook-ryhmässä toki aktiivisesti myös mukana.